Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä näytän teille vihdoin ja viimein tämän meidän Espanjan asunnon. Tosi paljon toivottiin, että mä voisin esitellä tämän ja en ole varmaan koskaan kunnolla ehkä esitellytkään. Ja nyt täällä on tehty siis viime marraskuussa aika iso remppa, eli tää oli aikaisemmin mun vaarintalo ja täällä oli aika vanhat kaikki kalusteet ja verhot ollut yli 20 vuotta. Niin nyt mun vaarin poismenon jälkeen tätä on siis vähän remontoitu ja laitettu oikeastaan kokonaan uudestaan, joten tosi kiva näyttää tää asunto teille. Mutta käykää sisään! Tässä on eteinen, ei oikeastaan mitään tämän ihmeellisempää. Tähän on hankittu tämmönen hyllykkö ja pieni valo. Ja sitten tästä löytyy vaan tämmönen pieni siivouskomero ja peilikaapit tästä vierestä. Mutta pyörähdetään tonne teidän taakse, siellä on nimittäin vessa. Täällä on vessa. Nää on rempattu about, mitähän siitä olisi 3-4 vuotta. Mä sanoisin, nää oli tosi vanhat, niin nää on laitettu ihan uusiksi. Tää on tosi kiva mun mielestä tää tyyli, vähän tommoista marmorityyliä. Ja täälläkin on laitettu vähän pienillä sisustuselementeillä tätä freesimmäksi. Tuli uusi matto ja sitten tommoset vessapaperikorit, mitä mun äiti ja täti hankki tänne. Muuten tää on ollut ihan ennallaan. Ja nää muutama kylppäri oli tosiaan rempattu vielä silloin mun vaalin aikaan. Tähän ehkä lempparialueeseen, eli olkkariin. Tästä aukeaa tosiaan olkkarit ja sitten tänne toiselle puolelle keittiö. Ja katsotaan ensin vähän, miltä olkkari näyttää. Tää on laitettu nyt ihan kokonaan uusiksi, eli täällä ei oikeastaan mitään vanhaa. Kaikki valaisimet, sohva, nojatuolit, kaikki TV-tasot on uutta. Mun vaari kaikki golfpokaalit ja muut tämmöiset muistoesineet on jätetty tänne tämmöiseen. Täällä on tämmönen hyllykkö tässä takan vieressä. Ja täällä on tosiaan siis ihan aito takka, mikä on aika kiva sisustuselementti myös. Tätä ei ole kyllä aivoihin käytetty ja mä en tiedä voisiko sitä enää käyttää, mutta se löytyy. Kaikki rottiinkin kalusteet, tämmöiset tämän tyyliset, niin nää on vanhaa. Eli ne on ainut mitä tänne on säästetty ja ne sopii tämänkin ajan henkeen. Rottikinhan on nyt tosi muotia sisustuksessa, niin ne on jätetty. Nimittäin tää keittiön pöytäkin on siis vanha. Et tähän hankittiin vaan uudet tuolit ja tää itse pöytä on vanha. Ja toi pöydän takana oleva lipasto on myös ihan sieltä ysärin loppupuolelta, milloin tää talo on ostettu. Eli tässä on tämmönen vähän niin kuin pieni ruokatila. Tässä on nyt tämmönen tosi kaunis kippo täällä kaikkia tavaroita. Mutta tässä syödään sitten, jos ulkona tuossa lasitetulla terassilla ei tarkenne, katsotaan toi kohta. Mutta vähän semmonen yleispöytä. Ja vähän yleensä kertyy kaikkea tavaraa, koska tää on niin helposti tässä. Mä voin laskea kaikkea, mitä on käsissä. Keittiö löytyy täältä. Tääkin on rempattu, mutta siitä on kyllä aika kauan aikaa. Mitähän mä heittäisin? Varmaan jopa 10 vuotta kohta tästä keittiörempasta. Tää oli semmonen tosi vanha, ruskea, puinen, aika... ei niin kiva. Ennen, niin tässä on vähän sentään modernimpaa vibaa nytten. Ja tää on aika tämmönen kompakti, pieni, ihan perus. Just hankittiin uusi astianpesukone tänne, koska edelleen meni rikki. Eli löytyy kaikki perus kodinkoneet ja kuitenkin aika silleen uutta nää kodinkoneetkin, että toimii ja on semmosia suht nopeita. Sitten mennään kodin sydämeen, toiseen sydämeen, jos olohuone on yksi sydän. Lasitettu terassi. Nää rottinkituolit on vanhat. Nää on samaa sarjaa ton keittiön pöydän kanssa. Nää on vaan verhoiltu uusiksi, eli näissä oli semmonen aika vanhanaikainen kukkakuosi, niin nää on nyt otettu tämmöisellä vessillä. Verhoiltiin täällä ja pöytä, matto, kaikki muu on uutta tässä lasitetulla terassilla, eli tää on ihan täysin laitettu uusiksi. Siellä on vähän lyhtyjä ja tänne on hankittu vähän valoja. Niin tää on iltaisin tosi ihana, kun syödään illallista tässä ja laittaa vähän kynttilöitä tänne. Ja tää on enemmän nyt vaan tämmönen, täällä on meidän ovistopperin koira ja vähän kynttilöitä.
Mutta on ollut enemmän nyt vaan tämmönen vähän niin kuin tunnelman luoja. Ja tässä näkyy sitten aika ihanasti maisemat merelle ja sitten myös tonne vähän vuorillekin päin. Ja tässä näkyy myös vähän tuo meidän pihaa, eli meillä on tommonen oma pieni piha tossa. Ja no terassi ei ole nyt hirveen nätissä kunnossa, kun täällä on ollut hiekkamyrsky. Ja täällä on kaikkea meidän roinaa, mutta siis tässä on vielä meidän pieni terassi. Yleensä toi ruokapöytä on itse asiassa tässä, missä mä nyt seison. Että tässä pystyy sit syömään kans, mutta me ollaan nyt, mä oon jumppaillut tässä sun muuta, niin me ollaan roudattu se vähän pois sieltä. Mutta tässä on kyllä ihan super ihana olla ja tähän paistaa melkein koko päivän aurinko, koska se laskee tonne ja se nousee tuolta. Niin aika lailla sitten koko päivän on aurinkoa ja Nala rakastaa olla tuolla tossa pihalla. Sielläkin se nyt taas haistelee. Sitten mennään yläkertaan, eli tästä eteisestä messan vierestä lähtee portaat. Tää on hauska tommonen kattoikkuna. Tuo vähän vallaa tähän porraskäytävään. Ja tää kämppä on, muistaakseni, jos mä nyt ihan oikein muistan, niin tää on joku 98 neliöä. Just sen 100 neliöä, jos mä en ihan väärin muista. Käytävän ensimmäiseen huoneeseen, mikä on nyt tällä hetkellä meidän makkari. Eli tää on vähän niinku tää master bedroom. Täälläkin uutta on noi yöpöydän lamput, tää valaisin ja sitten tää sängypäätypenkki. Mut kaikki muu on vanhaa. Eli siis nää rottinkikalusteet, mitä oli alakerrassakin, täällä on samaa sarjaa, niin ne on säästetty ja ne kyllä sopii tälle tosi hyvin. Niin tästä pääsee kylppäriin. Tää on kokonaan uusittu silloin kans samaan aikaan kuin se alakerran vessa. Ja tää on ihan samaa tyyliä. Mut täällä on pyykinpesukone ja suihkukaappi. Mut sitten täältä pääsee partsille. Ja täältä on ihan, älä mene sinne, se on ihan hiekkainen. Partsilta on ihan sama näkymä kuin tuolta terassilta. Siellä voi ripustaa pyykit, meillä on tommonen pyykkinaru siellä ja katella maisemia. Jatkaa makkarista tähän käytävälle, niin täällä on tosiaan vielä kolmas vessa. Täällä on nyt joku pyykki kuivumassa, mutta tätä ei ole rempattu. Tää on ainut vessa, mitä ei ole rempattu. Varmasti jossain vaiheessa tullaan remppaamaan. Tää nyt on ihan tämmönen semi-ok. Pitäisihän tää laittaa uusiksi, mutta tää on ihan siisti. Niin. Kolme vessaa tosiaan löytyy, että se on kyllä ihan kiva silloin, kun täällä on paljon porukkaa, niin kaikilla on vähän niinku oma vessa. Mennään eka tänne. Tää on vähän kivemmassa kunnossa. Eli tosiaan kun tää kämppä rempattiin, niin täällä ei kaikkea ole vielä laitettu. Eli ehkä ne tärkeimmät on vaan laitettu. Tää on nyt yksi makkari. Täälläkin on vanhaa kaikki nämä rottinkijutut. Uutta on vaan tää valaisin. Mattokin on vanha. Ja täällä on nyt meillä säilössä vaan kaikki tauluja, mitä ei vielä tiedetä, mitkä tulee mihinkin ja mitkä menee pois. Niin tässä huoneessa ei ole oikeastaan mitään tämän kummempaa. Tää on ihan perusmakkari. Siinäpä se. Ja viimeisenä, tää oli pienenä aina mun huone. Tää on tämmönen pikkuhuone. Täällä on kirjahyllyä. Kaikissa makkareissa on noin peilikaapit, sen mä oon unohtanut sanoa, mutta siis jollaisessa makkarissa on peilikaapit. Ja tääkin on vähän tämmöisessä sekalaisessa kunnossa. Tää on siis yksi sänky, tänne mahtuu yksi tyyppi nukkumaan. Mä en ole varma, saaks tosta itseasiassa vedettyä vielä alta jonkun patjasysteemin, että mahtuisiko täällä kaksi. Mut kuitenkin, tää on nyt tällä hetkellä vielä vähän kesken, ja täällä on kaikkea meidän pakkausromua, kun me ollaan lähes pian kotiin. Mutta kolmas makkari siis löytyy, ja tässä on tommonen ranskalainen parveke. Mun mielestä oli pienenä maailman siistein juttu. Mun mielestä oli siksi niin hieno huone, koska tässä oli oma parveke, niin mä halusin aina, että tää oli mun huone. Mutta joo, tässä itseasiassa näkyy tonne vastapäätä meidän poolille hauskasti tästä huoneesta, mikä on ihan kiva yksityiskohta. Mutta asunnon esittely oli siinä. Toivottavasti tykkäsit nähdä vähän, miltä tää meidän Espanjan asunto tosiaan näyttää. Vähän on vielä keskeneräistä ja tää on tosiaan mun perheen talo. Tää on yhteisomistuksessa, niin senkin takia kaikki pitää laittaa aina silleen, että kaikille sopii ja kaikki on samaa mieltä ja näin. Niin tässä pikkuhiljaa laitellaan taloa kasaan ja pääasia on nyt, että täällä on hyvä olla ja täällä on kaikki uusittu ja rempattu ja laitettu, niin täällä on kiva. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, niin muista jättää peukku ylös ja tilaa mun kanava, niin näet aina ilmoitukset uusista videoista ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi moi!